Hei tuleva opettaja, oletko valmis jännittävälle matkalle opetusmaailmaan? Pääset tutustumaan käytännön opetustyöhön opetusharjoittelussa. Opetusharjoittelussa opit suunnittelemaan, toteuttamaan ja arvioimaan opetusta. Opetusharjoittelun laajuus tulisi olla noin 3 osaamispistettä. Ensimmäinen askel on varmistaa opetusharjoittelupaikka ammatillisessa oppilaitoksessa, eli laadi sopimus harjoittelu oppilaitokseen ja muista nimetä ohjaava opettaja. Tämän jälkeen suunnittele, missä, milloin ja miten toteutat opetusharjoittelusi. Kirjaa suunnitelmasi opetusharjoittelun toteutuslomakkeelle ja liitä se Moodleen vähintään 2 viikkoa ennen harjoittelun alkua. Pidä harjoittelun aikana reflektiopäiväkirjaa, johon kirjaat ajatuksiasi ja ideoitasi. Muista kirjata myös tunteitasi ja oppimiskokemuksiasi. Harjoittelun jälkeen pidämme palautekeskustelun yhdessä ohjaavan opettajan ja vastuuopettajan kanssa. Tässä keskustelemme harjoittelun kulusta, onnistumisista ja kehittämiskohteista. Lopuksi jaamme kokemuksia yhdessä opintopiireissä. Esittelet opetusharjoittelun tärkeimmät opit opettaja-opiskelijakollegoillesi. Voitte tehdä tämän kasvotusten verkossa tai vaikkapa tallenteena. No, jännittääkö jo? Opetusharjoittelu on uskomaton tilaisuus kasvaa ja vaikuttaa. Heittäytykää mukaan, antakaa kaikkenne ja nauttikaa matkasta. Kiitos katsomisesta ja onnea opetukseen.